Retkiriitin tilannepäivitys. 28. päivä torstai. Me harjoiteltiin laskeutumista. Joo. Oltiin Haritu ja Ilpoisten rajalla. Mitkä niiden kallioiden nimet? No siellä on hyviä kallioita. On se, saattaa olla jopa uittamoakin siellä, mutta joka tapauksessa oltiin siellä 4 tuntia harjoittelemassa laskeutumista. Ja se oli hyvä paikka, koska siellä oli ihan erilaisia seiniä. Siellä oli osa niinku aivan pystysuoraa, ne oli matalampia ja sitten oli korkeampia, mitkä oli loivempia. Ja siinä pystyisi lepääkin välillä. Yes. Tässä on siis Henrik Vol 2. Joo. Henkka on meidän nuorin jäsen tällä hetkellä. Haluatko sä kertoa jotain itsestäsi? Miten mä kertoisin? Jotain. Mä oon Retkiriitin jäsen. Mä oon 15, täytän kohta 16 tosiaankin. Päätän nytten peruskoulun tähän vuoteen. 2 päivää koulun jäljellä. Woohoo. Ja yes. Ja sä oot meidän parkour-guru. Joo. Ensi viikolla Henkka vetää meille parkouria. Todellakin vetää. Tosiaankin harrastan parkouria, lentopalloa, kilpatanssia. Ja ihan kaikkea muuta siinä päällä. Joo. Joo. Meillä on tiistain 5 taas 8 bunkkerissa suunnittelu. Ihmetellään mitä me tehdään. Varmaan meitä ainakin yölylireissuja vähän joka paikkaan. Ehkä laitetaan orastavaa työryhmää ensi vuodeksi Norjaan. Mutta se on vielä orastavaa työryhmää. Se on siis ihan tämmönen työnimi reissu, yes. Joka toteutetaan ehkä ensi keväänä. Ja se tuli tänään mieleen. Retki Norjaan. Kyllä. Yes. Moikka moi.